vauhtia sit sun päälle oo, perkele. No ei se nyt vielä voi olla. No vittu se on päällä jo. Äkkiä sit. Ei se on vielä päällä. Se on! Ei oo. On se! Mm. No niin, äkkiä sit. Ei ne ole vielä päällä hevoilla. On! Voi vittu se on päällä. Oho. Ei vie sit. Vittu mä just no vittu antaa olla Ei ku palamaan. Mitäs vedetään? Heve. Jouki, jouki. Ei ku lisää. Joo joo. Vitun hyvää. Come on you, Kotka med du fiku, ostakaa se.